Tervetuloa Marin Try On Hauliin. Eli mun housut tänään vihdoinkin tuli postissa. Mä oon oottanut ne nyt 2 viikkoa. Ja mä ajattelin, että mä teen teille tämmösen Try On Haulin. Elikkä mulla on kans tämmöset mustana. Ja yksi asia, mitä kukaan ei kyllä kerro teille näistä housuista, että minkälainen urheilusaavutus se on laittaa nämä housut jalkaan. Mulla meni ainakin 20 minuuttia laittaa nämä mustat jalkaan. Ja nyt mun vielä pitäis laittaa nämä punaiset teille jalkaan. Mun piti laittaa hiuksetkin, kun mulla tuli kuuma, mut siis mä olin sanomassa, että mä todellakin tykkään näistä housuista, mutta aina vaan, että jos sulla on mihinkään kiire ja sä haluat laittaa nää housut, niin sit ei todellakaan onnistu, että sit sä oot tosi pahasti myöhässä. Siis kukaan ei oikeesti kerro, että minkälainen urheilusaavutus se on laittaa nää housut sun jalkaan. Okei, housut on vihdoinkin päällä. Mitä mieltä te ootte? Mä oon kyllä sitä mieltä, että mä tykkäsin niistä mustista housuista, eli näistä, paljon enemmän. Mutta näillä housuilla on yksi iso miinus, ja se on, että näillä oikeesti menee 20 minuuttia, että sä saat nää housut sun jalkaan. Joten mun pitää löytää parempi tapa pukea nää, koska kenellä kestää oikeesti 20 minuuttia laittaa housut jalkaan? Niinku, mitä? Mut joo, kiitti kun katsoit ja mä menen nyt tuhlaa 20 minuuttia mun elämästä, että mä saan nää pois päältä.